Ei kyllä. Taas on hyvät satsit täällä ruokaa. Mummon pyttipannua. Mikäs tässä on päiväys? 2.3. Eli tätä saisi vielä tänään myydä ihan laillisesti. Siinä on joku täytetty italialainen leipä. Sekin on päivätty toinen päivä. Sehän ottaa mukaan lihapullia. 2.3. Lisää lihapullia. Ei tässä kannata kauppaa mennä, kun lasagne. 2. päivä samoin kanssa. Siitä kinkkukiusausta ja lihapullia ja lisää kinkkukiusausta. Noi on hyviä, noi Karjalan piirakat, me pistetään vaan pakkaseen, niin kyllä siellä hyvin säilyy pitempäänkin. Siinä on kanssa ohut leike, porsaan ohut leike. 2. päivä. Siinä on graahan piirakka. Nää on ihan järjestään 2.3. sekin. Ihan hyvää tuotetta syötäväksi. Mummon lihapullia. Siinäkin on 2.3. Siinä olisi 28. päivä esikeitetty maissi. Ei tää yhtään pahalta näytä. Testataan sitäkin tuotetta tän varmuuden vuoksi. Pari pakettia. Kyllähän tätä ruokaa. Tää nyt on tää sit tää leipäosasto tässä. Mitähän leipää tänään? Koko jyvä leipä. Sehän on hyvä. Suoli toimii, kun saa kuitua mukavasti. Otetaan nyt vielä ranskan leipäkin siitä. Tuosta vielä vähän sämpylöitä. Noin voisi vaikka pakastaa noin sämpylät. Onks tää pussi nyt sitten tässä? Siitä vielä pirteitä pullia. Mullahan alkaa tää ensimmäinen ostoskorio. Tää ensimmäinen ostoskorio täyttymään tässä pikkuhiljaa. Pistetään tämä laatikko, mitä tämä pitää siellä. Sehän on vihannesvoittonen. Siitä ei noin näytä yhtään huonolta. Kiiviä. Aina kiva syödä kiiviä ja lisää kiiviä. Joo, sellaista se on tämä touhu. Jaha, siinä olisi presidenttikahvia. Montakohan purkkia täällä nyt sitten tätä. Tämä olikin hyvä kasvi tämä. Tämä on nimittäin tuoreita tuotteita. Siellä on toinenkin paketti kahvia. Jos vaikka vieraita sattuisi tulemaan kylään, niin ei sitten ainakaan kahvi heti pääse loppumaan. Ja siinä on viiliä, samoin 2. päivä. Ei nyt. Nyt täytyy tehdä sillä tavalla, että otan tuon toisen kassin käyttöön, kun jatketaanpa sitten tämän toisen kassin täyttämistä. Ihan ehjä purkki viiliä. Se menee vielä kummasti koko tämän viikon. Tänään on vasta viikko aluillaan, niin otetaan tosta viiliä. Maitorahkaa oli tuo purkki. Se on viilis. Se on tuommoista mansikan makusta viiliä. Aivan hyviä maitotuotteita täällä. Täällä kylmässä ne kyllä säilyy varsin hyvin. Näitähän saisi vielä tämän koko päivän myydä kaupassakin aivan huoletta. Kas kun ei näissä ole missään tuotteessa minkäännäköisiä tarjouksia. Nämä voisi aivan hyvin myydä vielä puoleen hintaan tai jopa 70% tarjouksella, niin kyllä minä ainakin näitä ostaisin. Sitten minä joudun nämä täältä roskiksesta kaivelemaan.
sinne vaan kassiin. Onkohan tuolla vielä parasta ennen tuotteita? Sieltä paljastuu leipää. Mitäs siitä? Katos, se on ensimmäinen ruusunmarja. Siitä muistuu lapsuus mieleen, kun on tuota ruusunmarjasosetta tullut syötyä. Täällä on leipää. Leipäosastoa. Ja kurkkua. Siinä on kurkku. Aivan hyvä. Suomalaista kurkkua. Suosi suomalaista. Ilman muuta se otetaan matkaa mukaan sieltä. Mikähän siinä on, että meillä Suomessa ruoka on niin kallista? Siinä on presidenttikahvia, kiivejä, ihan kaikkea. On broilerin koipireisi palaa siinä. Ai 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 ai, nyt meikäläinen joutuu vähän vissiin urakoimaan näitä laskiaispullia. On laskiaispullaa mantelimassalla, on mansikkahillolla. Siinä on vähän hampurilaisosastoa. Mutta joo, jos nyt joku veikkaa tai luulee siellä ja väittää tietävänsä, että mä oon taas tyhjentänyt ihan kaikki niin kuin itselläni, niin ei pidä muuten paikkaansa. Ihan on vaan sen verran ottanut lastia, mitä mahtuu tonne auton takakonttiin. Sinne ei kerta kaikkiaan tän enempää mahdu, että mä oon sijoittanut, kympin oon sijoittanut niin bensaan, että saattekos tuota kaupasta tämmöstä satsia kympillä ostettua? Ei taida ihan lähteä. Eipä taida ihan irtoa 10 eurolla tämmöstä satsia. Et kyllä nyt joku mättää. Tässähän on hirveä kansantaloudellinen hukka-investointi. Et jos näin paljon niin kuin meillä menee roskia, tää ei oo tosiaan niin kuin kaikki. Että mulla pitäisi olla jo pakettiauto, että mä saisin kaikki sapuskat niin kuin kuljetettua pakkaseen. Ja pakastusteho alkaa olemaan aika kapasiteetti on käytössä. Et siinä on pakastinta ja tuolla on pakastinta ja siinä on pakastinta. Hurisee mukavasti, vähän niin kuin tuolla kaupassa samalla tavalla hurisee. Mutta mietitään näihin nyt jotain ratkaisua näihin ongelmiin, että onhan tää nyt käsittämätöntä.